Täällä on tää aikamaa, jota mä en muistaakseni ole vetänyt, joten vedetään se. Tähän tuo jänis oikein puuhaa. Tahtoo tuhota maailman. Me vedetään tää nyt tässä vaikka bonukseksi. Nonni! Kävin sulkemassa jäniksen tonne häkkiin, niin saadaan jatkaa. Ilman, että se tekee tuhojaan tuolla mun selkäni takana, kun mä en kuule mitään tän headsetin takia. Ei! Väärä painike! Uudestaan! Joo, nyt on. Nyt pitäis olla painikkeet. Painikkeet sulassa sovussa, itseni kanssa. Tietenkin mun on pakko lähteä sooloilemaan jotakin. Se on se yksi sekunti. Näin ohi mennen. Ei! No, siinä meni 1 000 000 sekuntia. Hukkaan niin, että eiköhän hypätä taas. Ja jorpakkoon. Yritetään vielä kerran. Huomaa heti, ettei ole todellakaan niinku kauhean aktiivinen tässä nyt pelaillessa. Mutta pelataan nyt sit kuitenkin, että ettei kanava aivan hiljene. Nyt 2 asiaa, jotka mä osaan kaikkein parhaiten piirtää ja kirjoittaa ja höpöttää pelien päällä. Se vaan, että ei taas viime aikoina ollut hirveästi tota inspiraatioa täyttää DeviantArtiakaan, niin tuli semmonen olo, että jotain on kuitenkin tehtävä. Mitähän otuksia noi on, jotka istuu tuo veneessä, ne näyttää jotenkin häiritseviltä. Anteeksi niitä kaikkia kohtaa, jotka näyttää itse asiassa tolta. On kans oudoimmat anteeksi pyynnöt ikinä. Sit vois olla juoksemati ohi noista. Niin kuin erään kerran tein. Jee, kaikki kerätty. Kai ne oli kaikki kerätty. Retri, tehdään se salainen tehtävä. Eli kuten Spyro 3:ssakin, niin tässäkin, näissäkin kentissä on piilotettu hahmo. Joka pitää löytää, että pääsee pelaamaan tota Hunteria vastaan tai Hunterin kanssa. Ei tässä pitää vaan lentää sen perässä renkaista läpi. Ja tota, tää voi vaatia 2 yrityskertaa, koska ne on välillä aika ilkeitä käännöksiä, mitä toi tekee. As you can see. Se voi kadota näkyvistä. Tämän kartan näkyvistä. Sitä itse asiassa oli paljonkaan aikaa, kun mä viimeksi pelasin tän pelin läpi ihan PlayStationilla. Sen takia mä pidin tästä taukoa niinku ihan tietokoneellakin, koska mä olin just pelannut tän. Ei sitä nyt samoja pelejä voi pelata liian monta kertaa peräkkäin, vai mitä? Ainakin näin. Luulisin. Kyllä 5 rengasta. Mä aina unohdin. Mä en ole ennen tiennyt, että tossa on tommonen saatanan laskuri. Mä oon vaan vetänyt sen perässä sillä. Like a paus. Joo, eiköhän tää ollut tässä. Yes, jalokivipallo. Great job, Spyro. Great job. Mua ei kiinnosta yhtään, mutta otan nyt tää tästä, kun se tuli pelastaa meidän maailman. Se on ehkä mun... No joo. Eli se siitä kivasti, ja jalokivet nousevat tonniin! Yes! En minä tiedä. Joo, tota... Sitten täältä... Maasta on muistaakseni vetämättä vielä tuo... Ja täältä 2 kenttää. Kolossus ja sitten se... Kurkunleikkaajien saari, vai mikä se oli? En minä tiedä. Minä muistan.
The dragonfly. Hiljaa. Hiljaa, minua ei kiinnosta. Joo, elikäs. Joo, mennään tänne. Idle Spring. Ei ollut kurkuleikkaaja, sori. Näin luulin. Näin ei ollut. Äänet meni. Me lopetetaan siihen. Hello! Te aiheutatte itse omat ongelmanne ja te oletatte, että minun täytyy hoitaa nää. Kyllä, tämä on oikea toimintatapa. Te olette puun leikkaaja, ettekö te nyt voi oikeesti vaikka hakata niitä puita palasiksi? Välttelen vastuuta. Hienosti. Aivan kuten oikeassa elämässäkin. Kaikenlainen vastuu on pahasta. Röyhtöttä niin paljon. Mutta mitään on syönyt ja silti röyhtöttä. Noin outoa. Joo. Mulla on yleensä tapana lopettaa pelaaminen siinä vaiheessa, kun mä keksin mitään pölistävää. Mä mietin tässä koko ajan, että pitäisikö lopettaa, mutta... Mä aloitin tän kentän, niin vedetään tän nyt sitten läpi. Tää tehtävä täytyy tehdä suht nopskaan, koska... Joo. Puzzle-tehtävä. Joo, first puzzle is, että kaikki laatikot pitää olla keltaisia ja se hoituu näin näppärästi. Astuu vaan kulmien päälle vuoroten. Joo, wow! Tää on tosiaan kolmiosainen tehtävä, että nyt mun pitää mennä seuraavan tehtävän Buslen luokse, joka on tässä. Päivä. Eli sille pitää syöttää keltaisia ja sinisiä kaloja, mutta ei punaisia. Koska sitten se oksentaa ainakin 5 vai 2 vai 3 kalaa pois. Tässä voi keskittyminen herpaantua melko helposti, että sit kun sieltä tulee kala, niin sulle tulee hirveä tarve vaan heittää se ton idolin suuhun. Idol. Idolsin suuhun. Noniin, mähän sanoin. Se tulee niinku... Joo, se heittää 3 kalaa pois. Jos siihen yhden punaisen sinne heität. Melko niiraso. Niiraso patsas. Mä vähän veikkaan, että patsailla ei oo kauheasti valinnanvaraa. Sitä kerran joku alkaa ruokkia. Mä unohdin, että näin tulee talenttikin. Ja tässä minä pelaan peliä, johon en keksi mitään sanottavaa. Muuta kuin se, että tämä tehtävä on todella ärsyttävä. Koska noin kalat vois hyppiä hiukkasen ripeämmin, niin miksi niillä kaikilla on siniset? Ei vihreät silmät. Okay, Spyro, one more puzzle. Ja sitten minä heitän sinut kentän alkuun, niin että sinä saat kirjoita sitä, kun juoksetkin puoli kenttää taas läpi. Ihan tosi tarina. No päivä. Mitähän myyrähämäkkejä noi oikein on noitukset, mistä saa noita peronsia. Ja anteeksi, mikä sulla on aseena? Vihannesvarras. Tää onkin ensimmäinen kerta, kun minua on sellaisella hakattu. Yleensä siinä vartassa ei oo vihanneksi. Ei kun. Sovelloita asiaa. Kiva, kun sä kerrot sen nyt, kun mä olen hoksannut sen asian jo aikoja sitten. Aika epäloogisesti aseteltu. Mutta ehkä joku on tarpeeksi typerä olla kokeilematta tätä charge attackia. Haha. No päivä. Hoidetaan homma kotiin jo. Kunnialla. Ja yritetään keksiä jotain höpistävää tähän. Yritän olla alentumatta sille tasolle, että kommentoisin koko ajan vaan mitä teen. Kun te itsekin näette sen. En aliarvioi älyänne liian paljon. Minun älyäni aliarvioidaan usein, mutta... Hoitas hommas vähän nopeammin, ellet halua
että minäkin rupean jahtaan sinun. Ei kiinnosta. Tuossa on se viimeinen puzzle. Nyt se heittää mut kentän alkuun, kun mä teen sen. If you jump on these stones in the correct order, you will solve the puzzle. You will solve the puzzle. Ja puzzlehan on tämän näköinen, että... Okei, kumpihan se oli? Oliko se muistaakseni tähti? Ja sitten koska ton tähden alusta on ton värinen. Eli siis... Eikö ton tähden alusta on ton muotoinen, niin hypätään sen muotoiselle. Sitten seuraavaksi saman värinen. Seuraavaksi sama seuraavaksi sama päällimuoto. Ja vielä viimeiseksi sama kolmiomuoto, jos oli siinä. Ja alussa oleva arkku aukeaa. Ja tänne minä heittäydyn taas, kiva. Mä en ikinä tajunnut, mitä tuolla arkussa on. Ehkä sillä on jotain... työkaluja tai mitään. Ai, pitääks... Ketkä mukaan lukee, mitä noi hahmot sanoo? Tai kuuntelee? Lukee kautta kuuntelee. Taas vete. Ei Spyro, kun maalle, please. Se ei ole noin vaikea. Nyt koko... kentän halki takaisin kohti loppua. Vielä monta salaisuutta avaamatta. Tietenkö mie veikkaa, että näitä jaksoja voitaisiin käyttää aivan loistavasti niin kuin nukahtamisvaikeuksien hoitamiseen, koska mie mennään itsekin nukahtaa tässä, kun mä kuuntelen omaa ääntäni. Mukavan tasainen ääni. Mukavan tasainen ääni, joka tuudittaa sinut uneen. Katotaanko. Eli täältä saadaan se patsastalismaani mikäli. Idle Springs talismaan. Ja sitten etsimään jalokiviä ja viimeistä tehtävää. Koska kai yksi jalokivipallo meiltä vaan puuttuu. Ei niitä ihan joka paikassa. Ihan joka kulma. Nyt osu siihen! Kai niitä ihan joka kulmassa pyöri. Ja... joidenkin jalokivien kerääminen tosiaan vaatii sen, että pyöritään taas sinne kentän alkuun. Terp. Eli tehdään nyt sillä lailla, että tehdään tää tehtävä täältä alhaalta ensin pois. Ei tarvitse palata enää sitten tänne. Jahkamies saa nää jalokivet täältä kerättyä. Mie sitten tiedä yhtään, mistä tää mun murre on taas tarttunut. Että... mie veikkaa, että koska mulla on yksi imatralainen kaveri koulussa, niin... mä saatan matkia hänen puhettaan. Tai sitten se on sen yhden sodankyläläisen, en tiedä. Yksinkertainen tehtävä. Osu yhdellä kerralla kaikkiin noihin sadetanssijoihin, niin hoitaa ton patsaan tosta keskeltä pois. En ymmärrä, miksi minä en olisi voinut sitä tehdä, koska... no, mutta se on kivipatsas, joten... Look at that. The... Jes, hyvä tuli. Kaikki jalokivipallot pelastettu. Nyt enää viimeiset jalokivet pois tästä kentästä. Eli se vaatii sen, että mennään sinne alkuun. Backtrackaus. I love it. Mutta tosiaan niin tulevia Let's Playita ajatellen, niin voisi sanoa, että mulla ei ole pienitäkään hajua siitä, että mitä seuraavaksi on tulossa. Mä en osaa luvata mitään. Enkä mä oikein tiedä, että viittinkö mä pyytää ketään ehdottamaan, koska mä en tiedä, että noudatanko mä sitä. Mutta näiden videoiden ohella voisi sanoa, että... kyllä se. Eiköhän se tästä. Tästä alla taas etenee. Toivottavasti mä en jäänyt ton raketin alle.
Siinä pitäisi olla kaikki. Kyllä. Ja pystyykö tässä huijaamaan sillä, että mennään exit-levelin kautta pois? Joo, pystyy. Loppuvideo tulee, se tarkoittaa, että kaikki on hyvin. Eli jälleen kerran yksi maa pelastettu ja kaikki jalokivipallot löydetty. Ja tämän myötä voisin sanoa kaikille, että... Lisäelämä. Ja niitä nousi 13, voi ei. No kuitenkin niin Nähdään taas seuraavan pelailun parissa. Morjens!